pitkät työpäivät kansanedustajilla. Et sanoisin, että kello 8-9 alkaa jo ensimmäinen kokous, sit tulee kokouksia kokouksien perään. Ja täysistunto alkaa yleensä kello 14, joka saattaa jopa kestää kello 22 asti, voi kestää jopa pidempään. Et se riippuu tosi paljon päivästä, mutta siis mun tavallaan nyrkkisääntö on se, että jos mun työpäivä loppuu kello 20, niin se on aika hyvä. No siis toki niinku kokoukset ja täysistunnot on ihan niinku kaiken A ja O, että niitä on aika paljon, niitä on tosi paljon, ne on päivittäisiä, mutta jos miettii mitä muuta tähän sisältyy, niin haastattelut, paneelit, TV-esiintymiset, että myös ihmisten tapaamiset, voidaan tavata järjestöjä, voidaan tavata muita yhteiskunnallisia toimijoita ja myös sellaisia tilanteita, että jos joku haluaa niin kuin kutsua meitä johonkin, joku kansalainen näkee epäkohtaa jossain, niin kyllä me yritetään niihinkin tutustua, että on aika monipuolinen. Se, että täysistunnoissa tuntikausia voidaan jankata yksittäisestä asiasta, ja siinä ehkä vähän hassustikin näkyy, että tietty puolue on ottanut tietyn asian viestintäkärjekseen ja sellaista tosi paljon ohipuhumista, tosi paljon väärinymmärtämistä, varsinkin täysistunnoissa. Toki se niin kuin yhteiskunnallinen paine on aivan valtava, että se, kuten sanoit, niin nuorena kansanedustajana, kun joutuu tällaiseen tehtävään, tai pääsee tällaiseen loistavaan tehtävään, niin huomaa, että on tavallaan alttis kritiikille, vaatimuksia eri puolilta on aika paljon, että se on asia, joka on semmoinen, johon joutuu tottumaan. No media toki kutsuu meitä haastatteluihin, TV-esiintymisiin ja kaikkeen tämän tyyppiseen. Ja media on toki kriittinen vallanpitäjä kohtaan. Ne tarkastelee meidän asioita, meidän lausuntoja kriittisesti ja kyseenalaistaa. Ja se on hyvä asia. Ja toki päättäjien tehtävä on tavallaan välittää viestiä kaikille suomalaisille median kautta. Että tämmöinen työnjako meillä on. Se riippuu toki niin kuin mitä asiaa itse haluaa ajaa, mutta jos mietitään vaikka talouspolitiikkaa, työllisyyspolitiikkaa, niin sit silloin, jos rajaa oman alueen tällaiseen, niin sit joutuu pohtimaan, että ketkä on niitä, jotka puhuu tästä asiasta. Ja eri painotukset joudutaan ottaa huomioon, että sitä kautta on kosketuksissa erilaisten ihmisten kanssa. Ja se on valtavan mahtava tilanne, että kansanedustajat pääsee olemaan asiantuntijoiden, Suomen parhaiden asiantuntijoiden kanssa tekemisissä. Siinä oppii tosi paljon, siinä syventää omaa näkemystä. Ja se johtaa siihen, että silloin syntyy parempia päätöksiä tai parempaa oppositiopolitiikkaa. Jos miettii siis kollegoiden kanssa tällaista niin kuin toisilleen palautteen antamista, niin se kuuluu politiikkaan. Me kaikki ollaan eri puolueista, erilaiset aatteet on kyseessä. Totta kai se on ihan demokraattista ja normaalia, että erilaiset ajatukset tappelee keskenään. Mutta olen itse saanut tosi paljon vihapostia ja kaiken näköistä, että se ei taas tunnu kauhean kivalta, että musta on loistavaa, että minulle lähetetään kriittistä palautetta jostain, mitä mä oon sanonut. Että se on valtavan ok se, että mulle sanotaan, että osan, että tossa asiassa olen eri mieltä kanssasi ja syyt on nämä, niin siinä voi niin kuin henkilö oppii. Tai mä voin ottaa opikseni tai pohtia asiaa, mutta sitten
sellainen vihaposti, joka ei perustu mihinkään ja yrittää katsoa ihmisiä alaspäin vaikka taustan ja, tai jonkun muun asian vuoksi, niin se ei ole hyvä. Ja kyllä mä oon sitä mieltä, että Suomessa meidän pitää päästä rakentavampaan keskusteluun. Varmaan niin kuin oppiminen, että tässä työssä tutustuu tosi isoihin asioihin, asiantuntijat on läsnä, että siinä oikeasti pääsee syvällisesti oppimaan asioista ja rakentamaan yhteiskuntaa niin kuin tavallaan monipuolisella tavalla. Ja toinen juttu on ehkä kansainvälisyys. Mä oon itse ollut näissä kansainvälisissä piireissä jonkin verran, se, että pystyy tapaamaan ihmisiä, joilla on erilaisia taustoja ympäri maailmaa, Aasiasta, Afrikasta ja Euroopasta ja oppii toinen toiselta ja sitä kautta pystytään koko maailmaan vaikuttamaan.